Tervetuloa Suomi-keskukseen. Herzlich willkommen in Finland Centrum. Suomi-keskus Finland Centrum on tapaamispaikka, jonka ovat perustaneet Berliinissä asuvat suomalaiset. Keskuksessa järjestetään monenlaista toimintaa. Tänne voi tulla aamiaiselle, leipomistalkoisiin, lauantai-kahvilaan, leikkimään, kirjallisuutta harrastamaan, musiisoimaan, tanssimaan, laulamaan karaokea ja paljon muutakin. Tietenkin keskuksessa on suomalainen sauna, jonka voi varata perheen tai kaveriporukan käyttöön, ja yöpymistiloja löytyy myös. On selvää, että vietämme yhdessä suomalaisia juhlapäiviä niin kuin laskiainen, vappu, juhannus, syyskauden avajaiset, itsenäisyyspäivä ja joulu. Keskuksessa vaalitaan suomalaista kulttuuria ja siellä järjestetään konsertteja, taidenäyttelyjä, luentatilaisuuksia, joskus myös pieniä teatteriesityksiä. Keskuksessa toimii suomalainen kielikoulu, jossa on yli 120 lasta ja he löytävät kielikoulusta suomea puhuvia kavereita ja pienemmät ovat tervetulleita muskariin ja perhekerhoon ja leikki-iltapäiviin. Myös nuorisolle on omia tapaamisia. Suomalainen seurakunta toimii Suomi-keskuksessa. Täällä järjestetään kirkkokahvia ja seurakuntakokouksia ja osan rahoituksesta saamme Suomen kirkon kautta. Myös Merimieskirkon sosiaalikuraattorin voi tavata täällä Suomi-keskuksessa. Yli puolet rahoituksesta joudumme hankkimaan itse. Toiminnan perusta ovat vapaaehtoiset aktiiviset jäsenet. Me saadaan lahjoituksia ja jäsenet tekevät talkoissa esimerkiksi suomalaisia herkkuja, joiden myynnistä keräämme rahaa. Tärkein tapahtuma ovat joulumyyjäiset yhtenä viikonloppuna marraskuussa. Siellä myydään suomalaisia käsitöitä, suomalaisia tuotteita, omatekoisia leivonnaisia ja herkkuja. Ja erityisen suosittua on loimulohi, jonka seuraksi voi juoda suomalaista glögiä ja sen päälle voi juoda vielä kahvilassa suomalaiset kahvit pullan ja kakun kanssa. Das Finland Centrum ist ein beliebter Treffpunkt für Finninnen, Finnen und Finnlandfreunde. Es wurde gegründet von den Finnen, die in Berlin leben und befindet sich in Kreuzberg am Mar-Heinecke-Platz. Ganz herzlich willkommen zum Kennenlernen. Tervetuloa tutustumaan, olitpa sitten berliiniläinen tai lyhytaikainen vierailija.